Joo, tosiaan meikäläinen etsijät, tervetuloa videon pariin. Eli tänään me näyttää mun setuppia. Se näyttää aika lailla tältä. Eli olipas kiva video, se oli siinä. Heippa. Elikäs, aloitetaan. Tuolla on tollanen, tuolla on tollanen, tuossa on noita. Eli aloitetaan. Näytä puhdistaa kulkimikrofonia, fidget spinneliä, pelejä. Tarkennetaan niihin äkkiä. Näette, mitä kaikkea. Omistan plus Minecraft Paladins muuta, TF2 on paskapeli. Tässä on muistilappuja, tässä on tällainen kirje, tuolla on toinenkin fidget spinneri, sitten on Metal Dildo, mun lempari pleikka 3 ohjain, tuolla on joku nimilappu kai, tuolla on tavaraa, tuolla on tuuletin, jonka johto ei ole seinässä. Ja neuropatipäiväkirjoja ja muuta vastaavaa. Eli tässä on mun penkki, ei pinkki, mutta tälleen se on penkki. Siinä oli mun joku viltti tai jotain vastaavaa. Heitään se penkki takaisin. Sitten aloitetaan seuraavasta. Speedlink Otix. Tähän näin katsotaan huomaks, kun jotain tapahtuu. Laitoin valot päälle. Sitten siinä on Razer's Deathadder Chroma, jossa on tosi hienot valot. Seuraavaksi tulee Logitech G410, pelinäppäimistö, mekaaninen. Joo, sit siinä on Philipsin kuulokkeet. Sit tossa on jotain juttuja tossa. Tossa. Mä en näytä mitä siellä lukee, mut joo. Sit seuraavaksi tulee tällainen. Eli tässä on kaikkea kivaa. Ja joo. Siinä on mun näyttö. Siellä on mun tabletti. Siinä on mun kaikki tavarat. Siinä on kolmas fidget spinneri. Tossa on tölkin joku se juttu ja tossa on kaukkari. Ei mun muuta.